No joo, nyt lähdetään pyörätuolista sänkyyn tällä Klaffarin potilasnostimella. Valjaat kiinni ja sitten vain nostetaan ja pyörätuoli tietysti on hyvä saada vähän pois alta. Näin. Lasketaan alas ja valjaathan voi irrotella sitten tietysti. Painetaan nappia. Ja käyrään levo. Turvalaidasta on hyvä ottaa vähän tartuntaa, kun haluaa kääntää asentoa sun muuta. Ja sitten kun pois lähdetään, niin sama toisinpäin. Noin. Sitten vain valjaat taas kiinni ja käännetään vintta menoasentoon ja nostetaan. Näin. Ja sitten pyöräytetään tänne näin ja otetaan vähän pyörätuolia alle ja näin.